Onks totta, että vuosi alkaa näin hyvin? Kattokaa. Putskukelit. Reilu 5 senttiä ihan hettä. Hyvää uutta vuotta. Syötteen salaisuuksia, joita kaikki tietää omaa. Suljetulle rinteelle, jossa on hyvin luonnonlunta pohjalla ja laskettu pohja. Sitten siihen on tullut puuteria päälle. Tässä on tämä lumitilanne ihan täydellistä. Puuteria ei ole vähän korpua alla, ei muuta kuin laskee. Iso syötteen seniori päästää mallia. Pölisee!